Moro kaikki ja tervetuloa mun suosituimman videosarjan pariin, eli minkälaisia kaikki oli pienenä. Ja tänään on aiheena toiset 5 asiaa, mitä kaikki teki pienenä. Okei, mennään suoraan asiaan. Ensimmäisenä muumioituminen peittoon. Tälleen tehtiin siksi, ettei vahingossakaan jalat mene sängyn yli. Koska jos jalat menee sängyn yli, niin sieltä tulee joku ja nappaa. Okei, ja sitten toinen asia. Elikkä tämmönen linnojen ja majojen rakentaminen lakanoista ja tuoleista ja niin kun, no, kaapinovista ja mitä tämmöstä. Ja sitten, no tässä on esimerkki. Kop kop! Kerro salasana! Ei kun Pekka, nyt sun on pakko päästää mut sisään! Sun on pakko kertoa salasana! Nyt päästät sisään tai mä kerron äitille! Okei, salkaa S-llä. Salasana! Oikein, tervetuloa! Kolmas asia, eli leluhyllylle ryntääminen, kun mennään vanhempien kanssa kauppaan. Ja no, tässä kävi aina silleen, että kun mentiin kauppaan, niin sitten pyysi vanhemmilta, voisi mennä leluhyllylle. Ja sitten kun sinne meni, niin sieltä ei halunnut millään lähteä. Ja tässä esimerkki. Isi! No mitä Pete? Nyt kun me mennään Prismaan, niin saaks mä mennä leluosastolle? No, mene vaan tän kerran. Pete, nyt se olisi niinku lähön paikka. Ei kun vielä 5 minuuttia. Ei kun nyt pitää lähteä kyllä. Isi, miksi on aina toi kylpytakki päällä? No kuule Pete, tää on mukava ja lämmin ja älä. Neljäs asia, elikkä vanhemmille jankkaus. Tätä on kaikki ihan varmasti tehnyt. Mulla on yksi esimerkki tehtynä, mutta tietenkin on monta eri asiaa, mistä voi jankata. Äiti, pääseks Pekka yöksi? Pete, ei nyt kyllä pääse Pete. Miksei? Ei nyt kyllä pääse yöksi. Tänään ei pääse. Please! Nyt on se enää viikonloppu! Nyt halutaan olla nyt rauhassa perheen kanssa. Me luvataan mennä 10 nukkuun, jos Pekka pääsee yöksi. Okei, tulkoon sitten. Mutta ehtona on, että menette 10 nukkumaan. Okei äiti, me luvataan mennä 10 nukkumaan. Jee! Pekka! Ja sitten viimeinen asia, 5. asia. Elikkä valvominen salaa. Tätä yleensä tehtiin silloin, jos vanhemmilla oli joku niin kuin nukkumaanmenon aika, mikä oli vähän liian niin kuin aikainen sulle, ja sä halusit silleen vielä valvoa, ja sitten piti salaa silleen. Pekka, miksi et ikinä anna mun pelaa? Tää on mun puhelin ja mun peli. Osta omas. Isä tulee, osta. Pati ja Pekka, nyt nukkumaan. Okei. Mitä? Se lähti. No niin, mutta se video oli siinä. Jos piditte, heittäkää tykkäys ja tilatkaa. Mulla on pari tämmöstä isoa projektia tekeillä, niin tilatkaa, niin sitten näette ne, kun ne tulee. Mut joo, ei niistä sen enempää. Nähdään ensi videossa. Moro!